katoin, että no tuolta ei tuu ketään. Ei vittu, mitä vittua, vittun sorsa. Hyvää päivää taas. Olette saapuneet uuden Volvo-ajeluvideon pariin. Täällä meillä on Volvost Racing Volvo. Volvossa vikoja, kuka yllättyi? Tästä nyt on korjattu aika paljon. Mulla oli noin renkaat on tasapainotettu, kun tää tärräsi kovassa vauhdissa. Siellä on jarrupaloja vaihdettu, on öljyä vaihdettu. Ojosteustimen pumppu oli mennyt paskaksi. Nyt meillä on täällä tämmönen tilanne. Täällä on nyt aikamoiset patentit, kuten varmasti hyvin huomaatte. Kun me korjattiin tai vaihdettiin toi ohjaustehostimen pumppu, me jouduttiin ottaa nämä paskat f***tuun tästä. Ja samalla kun me nostettiin tämä ja tämä, niin ensinnäkin tää letku lohkesi irti. Sen kuulus olla tossa. Siinä on nyt patentti 22, että se ei vuotaisi jäähdytysnestettä. Sitten täällä on tää ohjaustehostimen öljyt. Tää näyttää vähän siltä, että se tulisi niinku tästä korkin läpi, koska mä eka kelasin, että se tulee tästä. Kun tää ei tyhjenny niinku kokonaan ja se öljy on niinku tässä, niin mä kelasin, että se tulisi tosta. Mutta eipä ollutkaan, niin nyt mä tukin tän ja selvitämme, vuotaako se vieläkin. Tässä on tämmönen patentti 22 sillä välin, kun mä metsästän jostain tämmöiset uudet säiliöt. Ja täällä on tämmönen. Arsi pisti tohon tommosen. Silloin kolmas silmä, se on meidän doge. Kattokaa tätä muuten, tää niinku Volvon takapenkki. Täällä on meitsin natsikullat. Siellä on 30 senttiä tai jotain. En tunnista kolikoita. Kolikot ei oo oikeeta rahaa. Kattokaa nyt, tässä on tämmönen nahkapenkki ja sitten tässä voi istua näin ja näin. Tulette tänne katsomaan Volvolla ajamista. Noiden kahden vuoron lisäksi tässä on oikeastaan enää ongelmana, että käsijarru ei toimi. Sitten takaa on palannut 2 polttimoa. Ne pitää joku päivä selvittää, mutta jos nyt ihan totta puhutaan, niin ei jaksa kiinnostaa. Täällä tosiaan kello ei anna copyrightteja, yörä. Kello on 4.09 aamulla. Täällä on 10 astetta lämmintä. Päivällä pitäisi olla joku 22. Täällä alkaa oikeesti olemaan niin kuin kesä. Miksi olen hereillä kello 4.09? No mä oon ollut kääntämässä unirytmiä, kun normaalisti mä oon mennyt joskus 5-6 aikaan aamulla nukkumaan. Herännyt joskus, en mä tiedä, 16.00, 17.00. Nyt tein sit silleen, että faija kävi meillä eilen kylässä ja editoitiin vähän semmoista videoustia, niin siinä sitten yritin olla hereillä vähän pidempään. Sitten 18.00 mä olin silleen, että no mulla ei ole mitään, että mä voin jatkaa tota unirytmin kääntämistä sitten huomenna. Että. Ja tosiaan heräsin tossa joskus 1 aamuyöllä, pelattiin taas vähän Wingmania Wasabinkaa. On nyt Supreme, pitäis saada globaalipäkkiä. Mä jätän mun faijan kanavan linkin deskiin, ihan vaan jos ketään kiinnostaa. Se tekee semmosia videoita, missä käy hylätyissä taloissa tosi paljon. Sitten me ollaan menossa kuvaan Santun ja mun isän kanssa ampumisvideota pian. Mennään ampumaradalle, jos suunnitelmat toteutuu. Sitten sieltä tulee semmoista videousta vadoustia. Teboili on hyvä, kun melkein kaikille teboileille, ehkä kaikille teboileille, voi maksaa käteisellä, niin voi kiertää veroja. Ja voi ostaa huumerahoille bensaa ja mistä muusta saa käteistä, mummilta ja riparirahoi, en mä tiedä. Tänään koitamme olla saamatta sakkoja. Seuraavasta lähtee sit varmaan kortti. Saattaa kyllä epäironisesti jossain välissä lähteä kortti, koska mehän saatiin ne sakot. Siitä poliiseista on se video, mikä on mun kanavalla. Tätä edeltävä video, kun ne poliisit pysäytti. Jostain syystä unohdin mainita, että ne sakot siis tuli siitä, kun ajoin 21 yli. Oisin tajunnut ottaa GoPron taskuun tai laittaa puhelimen äänittään, kun ne poliisit tuli huutaa mulle, niin ois saanut videolle, mitä ne sano. Mut toi on siis mun mielestä ihan normaalia käytöstä poliiseilta. Tai aina poliisit niin kun ne valehtii. Tai tolleen kusettaa, pelottelee maksimirangaistuksilla ja näin edespäin. Et niin paljon kun minä en tykkää poliiseista ja niin paljon kun minä en tykkää niiden toiminnasta, niin jos mä rupeen vittuilemaan niille poliiseille siinä paikan päällä, niin mä saan vain isommat sakot. Siitä tulee isommat sanktiot. Eli mulle on kaikista parasta yrittää nuolla niiden poliisisetien ja tädin persereikää, jotta sakot ja sanktiot olisivat minimaaliset. Mä olin jotenkin onnistunut siis välttymään sakoilta tosi pitkään, eten Gromili ei ikin pysäytetty, Mondial mut on pysäytetty 2 kertaa. No mä en oo tehnyt ees mitään, siis en oo ollut ees liikkeessä, kun mut on pysäytetty. Me ollaan oltu parkissa, esimerkiksi me oltiin Kalevan Prisman takana, on semmonen pieni hiekkatie. Tää oli silloin kun korona alkoi, me oltiin niinku käyty mäkkäri.
baarissa. Sitten me mentiin sinne niin kuin sille hiekkatielle, kun koronan alussa ei saanut syödä missään sisällä. Niin me mentiin siihen parkkiin, sitten käytiin kusella siinä metsän reunassa ja sitten poliisit tuli kysymään meiltä kaikilta autossa istujilta paperit. Sitten ne tutki taskulampulla sen auton sieltä ulkoa sinne sisälle. Oli muutenkin jotenkin tosi p***maisia. Mä en vieläkään oikein ymmärrä, että mikä juttu se oli ja että miksi meitä syynättiin niin kovaa. Näin siinä tapahtui. Kuulemma, koska oltiin epäilyttävässä paikassa parkissa. Sitten mut on kanssa pysäytetty, kun oltiin Arsin kanssa parkittamassa säterin siellä peräpäädystä. Kun tää oli siis aikaa, kun mä en asunut omillani vielä, asuin mutsilla ja Arsi asuu sen veljellä, niin me ei oikein voitu mennä niinku mihinkään yöllä muuta kuin ajelemaan autolla. Ja sitten ei ollut köyhillä pojilla kauheasti varaa ajella tai ylipäätänsä niin kuin haluaa ajella vaan ympyrää Valkeakoskella, niin me istuttiin siellä parkissa ja sit tosiaan poliisit tuli puhalluttamaan meidät ja kyselemään tyhmiä kysymyksiä ja näin edespäin, kun oltiin oudossa paikassa parkissa. Mut tosiaan tos joku viikko takaperin mulla kävi silleen, että ajoin ylinopeuskameraan 21 yli, sieltä ei ole vielä tullut sakkoa, sieltä tuli vaan sähköpostiin, että kuka ajoi autolla? Ja näin. Ennen sitä en oo saanut muuta kuin kerran sakot Derbillä, kun ajoin tyhjässä kaupungissa. Kyllä te tiedätte, Valkeakoski on ihan pikkukaupunki. 3 aamuyöllä tyhjässä kaupungissa ajoin punaisia päin. Ja siitä tuli 80 € sakkoa. Mutta sain kuulemma minimisakot, koska katsoin, että mistään suunnasta ei tule ketään ennen kuin ylitin tien. Ja tulin sieltä varovasti. Mutta oli silti pakko sakottaa. Mä niin kuin katoin, että no tuolta ei tuu ketään. Ei vittu, mitä vittua, vittun sorsa. Mitä helvettiä, hui saatana, IRL jumpscare. Ei tainnut osua kyllä, kun ei kuulu mitään ääntä. Tilanteet. Mistäkään puhui? Juu, katoin, että ei mistään suunnasta tullut mitään autoa. Katoin, että tuot tulee paku, mutta se on niin kaukana, että kyllä mä kerkeen tästä ihan helposti. Sitten se olikin poliisiauto se paku. Ja sen jälkeen opettelin tunnistamaan Skodat ja Mersut ja mitä noilla nyt poliiseilla on poliisiautoina, niin niistä niiden valoista, että sitten osaa varoa niitä. Se on oikeastaan vaan ajan kysymys, että milloin saa ylinopeussakot Suomessa. Näistä täältä jostain ympäri. Mutta juh, siinä oli semmoista storytimea tällä kertaa. Kerran yksi jätkä väitti mulle kiven kovaan, että poliisilta saa pienemmät sanktiot, mitä enemmän niille väittää vastaan. Jokahan on siis todella loogista, mutta jos sä mietit, että poliisit on kuitenkin niin kuin ihmisiä, niin kuin totta kai, jos sä joudut diilaamaan jonkun ihmisen kanssa, jos se on sulle tosi mukava, niin todennäköisesti sä olet sille mukava takaisin. Näin tämä asia toimii. Kato, kyllä se vielä jäähdytysnesteet tulee pihalle. Pitää selvittää, että mistä tulee jäähdytysnesteet pihalle. Vitun Volvo. Mut sit kun mä saan tän täysin toimintakuntoon, niin mä varmaan pistän tän sitten myyntiin. Kello on 4.20. Lopetetaan video kello 4.20. Se on hyvä kellonaika lopettaa video. Ja tilatkaa kanava ja tykätkää videosta, niin sitten tulee lisää corner-kontenttia todennäköisesti. Mulla vähän riittää kontenttia ja tarinoita kerrottavaksi. No niin, nyt kello on 4.20. Joten tavataan seuraavassa videossa. Hei hei!